Ja 262 numerolla on lähdössä. Tää ei ole kyllä ikivaamassa Jane Erkko, joka siellä lähtee. Ei, se onkin 262 Nooran takaverä ja Koikerhoten Sole. Jane taisi juuri mennä. Ja pituudella lähtövuoro numero 105. Tanne Hyninen ja Senna valmistautuvat. Pitäisi kanssa tuohon 36 sekunnin tietämille mennä, jos aikoo ottaa johtopaikan. Hänellä -5.31 pohjana. Näin, tähän saatte kaikki hyvässä mallissa. Hienosti kepit. Hyvä. Ja sitten tullaan tähän kriittiseen pisteeseen. Vitonen. Ylösmenosta puomilta vitonen.